Me ollaan Nakkilan yhteiskoulun poppipajalaisia ja tämä seuraava pätkä kertoo siitä, mitä täällä tehdään. Poppipaja on oppilaiden keino vaikuttaa koulun viihtyvyyteen ja toimintaan. Tämänhetkinen 4 tytön muodostama unelmaryhmä on suunnitellut muun muassa vuosilukuteemaviikon. Mennään katsomaan, mitä oppilaille informoitiin tapahtumasta. Oppilaista muodostettiin ryhmiä ja jokaisella ryhmällä oli oma vuosiluku, josta he hakivat tietoa esimerkiksi sen ajan muodista, kulttuurista, kirjallisuudesta ja muista aiheista. Viikon ajan esiteltiin vuosilukuja ja kun päivä vaihtui, niin vuosikymmenkin vaihtui. Sitten oppilaat lähtivät suunnittelemaan ja tämä saatiin aikaan. Ja uutta projektia suunnittelemassa. Saa nähdä, mitä sieltä syntyy. Moikka!